Hiljaisella viikolla me seuraamme, kun Jumalan poika riisuu itsensä ja ottaa orjan muodon. Herramme Jeesus riisui valtansa ja voimansa. Herramme Jeesus tuli hylätyksi meidän takiamme. Jeesus voitti meidän syntimme, kun otti iskut vastaan. Pietari istui ulkona pihalla. Hänen luokseen tuli palvelustyttö ja sanoi, sinäkin olit tuon galilealaisen Jeesuksen seurassa. Mutta hän kielsi sen kaikkien kuullen ja sanoi, en ymmärrä, mistä puhut. Hän siirtyi sieltä portille päin, mutta muuan toinen tyttö näki hänet ja sanoi paikalla oleville, tämä mies oli nasaretilaisen Jeesuksen seurassa. Taas hän kielsi sen palalla vannoin ja vakuutti, minä en tunne sitä miestä. Mutta hetken kuluttua hänen luokseen tuli muita, jotka siellä seisoskelivat, ja he sanoivat, sinä olet varmasti samaa joukkoa, sen hän kuulee jo puheestasi. Silloin Pietari alkoi sadatella ja vannoi, minä en tunne sitä miestä. Samassa lauloi kukko. Pietari muisti, mitä Jeesus oli sanonut, ennen kuin kukko laulaa, sinä kolmesti kiellät minut. Hän meni ulos ja puhkesi katkeraan itkuun. Rakas vapahtaja, sinut on pidätetty kuin rikollinen, pilkattuna ja häväistynä. Sinä seisoit kansan edessä, kuin karitsa, joka viedään teuraaksi, sinut kuljetetaan tuomioistuimen eteen. Itsekkyytemme tekee meistä välinpitämättömiä ja kovettaa meidät lähimmäistemme hädälle. Yhteiskuntamme on kova ja häikäilemätön. Väkivalta ja ahneus ahdistavat ihmiskuntaa. Me tunnustamme, että olemme osallisia kaikessa tässä. Jumalan karitsa, joka pois otat maailman synnin, armahda meitä. Vapahtaja, tee meidät valppaiksi havaitsemaan vääryydet, jotka kätkeytyvät yhteiskuntaamme, ja anna meille uskallusta oikaista niitä. Anna meille rohkeutta tunnustaa sinut Jumalan pojaksi ja seurata sinua,
epäilyn, pettymysten ja uhkaustenkin pimeydessä. Kuule meitä, Jeesus Kristus, maailman vapahtaja. Ristin alla laulamalla syntini nyt tunnustan. Anteeksi niin paljon annat, Jeesus vapahtaja. Ristin alla laulamalla kiittää voin nyt sinua.